mä teen kuoriennustelyvideon ja mulla on iPhone 5C ja aloitetaan, ettei tästä tulisi kauhean pitkä video. Ekana on tämmöset leppäkerttu ja hampparikuoret. Ja nää on ostettu molemmat glitteristä ja molemmat on maksanut 910 € ja täällä on sisältömuisto. Sitten on tämmöset röökit ja sitten on tämmöset puskurit. Nääkin on glitteristä ja maksanut 910 € ja nää on ehkä 8 € ollut. Tämmöset. Sitten on Tigerista ostetut tämmöset kuoret. Nää vesimelonit on maksanut 2 € ja nääkin on maksanut 2 €. Ja nää pallukat saa irti ja tästä on hukassa 1 €. Sitten on City Marketista ostetut kuoret. Tämmöset ja nää on maksanut molemmat 2 €. Ja nää mä myyn, koska mä en tykkää näistä. Niin mä myyn nää mun kaverille ja näistä mä tykkään ja ite mä oon pistänyt tän Applen, että tää ei oo ollut tässä. Sitten on tämmöset kuoret, mitkä on Espanjasta. Ja nää on maksanut 4 € ja nää on Clairesta. Ja nää koirakuoret mä ostin sen takia ja nää on mitä kovat. Että tossa on ihan samannäköinen koira kuin mulla. Ja nää on muutenkin tosi ihanat. Ja nää on maksanut 8 € semmoisesta kuorihöskystä, en tiedä mikä. Ja sit on tämmöset parhaalta kaverilta saadut kuoret. Tämmöset pinkit, silikooniset, jotkut ihmet kuoret, mistä on sitten tämmöset. Ja nää on tosi kivat kuoret, mä tykkään. Ja sitten nää on Tiimarista, mut hintaa mä en tiedä. Sitten on tämmöset mun lempparikuoret. Ja nääkin on mun lempparikuoret. Niin nämä lilat pandakuoret, mitkä on ostettu kirpparilta ja nää on maksanut 4 €. Ja nääkin on silikooniset ihanat kuoret. Sitten on tuolta Mininteboxista tilatut kuoret. Tämmöset pingviinikuoret. Nää on kans söpöt. Ja nää on maksanut 4 € oisko. Sitten on taas Mininteboxista tilatut tämmöset ananaskuosiset, missä on nää mustat nää. Ja nää on vähän haljennut tosta, mut muuten nää on tosi kivat. Kovat kuoret ja on maksanut ehkä 2,50 tai jotain semmoista. Sitten on tämmöset, mitkä on ostettu silloin kun mä sain tän puhelimen. Niin nää on ostettu Expertiltä ja nää on maksanut ehkä 15 €. Ja mä oon ite kiinnittänyt tähän nää tarrat tai nää timantit. Eli tossa on tommoset, mitkä mä oon ite pistänyt. Sitten on tämmöset pandakuoret, mitkä on ostettu myös Mininteboxista tilattu. Niin nää on maksanut 5 €, en tiedä, mut jotain sillai. Ja sitten täällä on myös sitten on tämmöset läppäkuoret, missä on The Fountain of Stars kuosia. Ja nää on myös tilattu Mininteboxista ja nää on maksanut ehkä 10 €. Sitten on myös läppäkuoret. Ja nää on myös tilattu Mininteboxista ja maksanut ehkä 10 €. Nää on mun yhdet lempparikuoret myös. Ja näissä on tämmöistä kuosia. Nää on tosi kivat. Ja sitten viimeiset, mutta ei todellakaan vähäiset, on nää nallekuoret. Tämmöiset tosi söpät, mutta aika epäkäytännölliset, jos niin voi sanoa. Mut nää on tosi isot. Ja tämmöiset, siis nää on pehmon alle kuoret. Ja näissä ei ole sitä kamerapaikkaa täällä. Mut nää on tosi kivat ja nää on ostettu Espanjasta yhdestä kuorikaupasta. Ja nää maksoi 15 €. No niin, eli tää video oli tässä. Eli heittäkää peukkua jos tykkäsitte ja kommentoikaa alas jotain videoehdotuksia. Mä teen aika paljon kaikkia haasteita ja muita, niin kommentoikaa alas mitä mä tekisin. Moikka!